Tänään me siis tehdään tällaisia kemikaalisia reaktioita tai sellaisia. Niin eka on semmonen, että ota joku rasia. Sitten täytä sitä rasiaa vedellä. Sitten laita se niinku tähän pöytään. Ja sitten ota jotain tällaista, jotain pepperiä tai jotain. Ota jotain tällaista pepperiä tai jotain ja sitten purista sitä vähän tai sellainen, että sitä menee tuohon keskelle. Niin kuin about tuolla tavalla. Ja sit sä voit lisää vähän suolaa, jos sä haluat. Tai muita mausteita. Niin, sit sä tarvit jotain tällaista astianpesuainetta. Ja sitten sä otat sen pesuaineen ja kaadat tuohon keskelle. Niin sit katsokaa. Nää menee toisistaan niinku pois päin tai niin. Joo. Sitten tää yksi on sellainen, että mä en nyt tee tätä itse, mutta kun sä laitat niinku ilmapalloon jotain niinku pussin tai jotain sellaista ja sitten sinne niin jotain etikkaa jotain ja sitten sä puristelet sitä ja kaikkea, niin sit tulee tämmönen iso tämmönen pallo tai tämmönen pallokala. Mutta joo, se oli tarpeeksi tällä kertaa, mutta laittakaa, jos nämä kommentit on päällä, niin jotain videoideoita. Joo, moikka!